Tänään opetellaan tekemään videoa green screenillä. Moris moris, tässä videoneuvos kanava, joka auttaa sinua tavoittamaan ja menestymään YouTubessa. Mutta jos suo kerran videon teko kiinnostaa, niin kannattaa ihan ensimmäiseksi painaa sitä tilausnappia, tilata videoneuvoksen kanava, nimittäin täällä sitä YouTube-videoa tehdään tosissaan, vaikka ei vakavissaan. Multa on kysytty, että miten nämä videoneuvoksen videot on teknisesti tehty, mikä on se kuvaussetappi, ja mä ajattelin, että mähän voisin samalla tehdä videon siitä, kuinka kuvataan green screenia hyödyntäen, koska se on se konsti, miten nämä on tehty. Eli tältä tämä näyttää tämä kuvaussetappi, kun otetaan vähän laajempi kuvakulma. Mä teen näitä videoita täällä pyörätallilla, missä nyt ollaan, missä mä myöskin noita velokin videoita kuvaan. Ja sitten tuolla sisällä talossa, siellä on myöskin green screen, missä pystyn kuvaan näitä palasimme mä joudun rajaan edes takaisin, jos mä vaihdan kuvauspaikkaa. Oleellisimpana elementtinä tässä on tietysti toi vihreä kangas tuolla takana. Se voi olla muunkin värinen, blue screeniäkin käytetään paljon. Oleellista on, että se tausta on semmoinen intensiivinen väri, jota ei ole sitten taas siinä kuvauskohteessa. Muuten tulee ongelmia taas sitten editointivaiheessa. Green screen kuvauksessa oleellisin juttu on se, että se tausta on hyvin valaistu ja se valaistaan erikseen. Eli nämä softboxit, mikä on nyt päällä, valaisee pelkästään tätä tuota taustaa ja ne sijaitsee sen verran takana, että ne ei valaise minua eikä minun selkkääni. Niin muuten sitä tulee hankaluuksia sitten siinä käsittelyvaiheessa, kun muppi tässä saada eroon tuosta selustasta. Kohdetta valaisee sitten kaksi LED-paneelia, pienempi täältä puolen ja isompi tolta puolen. Tuossa isommassa paneelissa on sitten vielä tuommoinen läpi ammuttava sateenvarjodiffuusori, joka vähän hajottaa sitä valoa ja ei tee sitten niitä teräviä varjoja. Oleellistahan tässä on nyt se, että minusta ei lankea varjoa tonne takaseinään, koska sitten se taas tietää ongelmia siinä käsittelyvaiheessa. Eli tämä setup on toteutettu nyt neljällä valasimella, kaksi valaisee taustaa, kaksi minua, noin 45 asteen kulmassa tuossa etuviistossa. Tähän setupiin voisi vielä lisätä yhden, oikein se olisi vielä ylhäällä, niin sanottu herlaitti, joka sitten valasisi vähän niin kuin silhuettia, tuo vähän syvyyttä siihen kuvaan, mutta tälläkin pärjää hyvin. Mutta tausta pitää valaista erikseen, muuten greenscreen ei onnistu. Kameravirkaisilla hoitaa Sony Handycam VG530E ja mikrofonina Rode VideoMic Go. Se olisi hyvä, että sulla olisi käytössä semmoinen varma totuttu setup, jolla sä kuvaat, että lampujen paikat kaikki on valmiina, koska se ei saisi mennä kauheasti hakemiseksi. Muuten tulee ongelmia sitten siinä editointivaiheessa, jos joku valasutaka joku muu onkin väärin, niin siinä saattaa tulla suorastaan ylitsepääsemättömiä ongelmia ja voi olla, että sä joudut kuvaan koko homman uudestaan. Eli se Setup olisi hyvä olla semmoinen vakiintunut ja tuttu, mistä sä tiedät, että nyt kun mä tosta kuvaan, niin se lopputulos on semmoinen, että mä pystyn sen editoinnissa sitten viimeistelemään. Ja katsotaan vielä, miltä se näyttää tässä editointisoftassa. Mulla on Adobe Premiere Elements käytössä. Eli tämä green screen kuva tuodaan omalle raidalleen. Sitten tietysti viedään tausta, joka sieltä sitten rupeaa tulemaan lävitte omalle raidalleen. Ja tähän varsinaiseen videoraitaan sitten sovelletaan tämmöistä green screen caving filteriä, joka osaa siitä sitten tämän vihreän taustan poistaa. Ja lopputulos pitäisi olla se vetä realistinen, että siitä ei näe, että se on green screenillä tehty. Yleisin virhe tai haaste ylipäätään on valaistus, eli saada se sellaiseksi, että se kohde näkyy hyvin ja se erottuu sitä taustastaan, eikä sille tule mitään haamu tässä oli lyhyt infopaketti siitä, miten green screen kuvaus tehdään. Kiitos, kun katselit. Jos sulla on kysyttävää tai kommentoitavaa, niin kirjoittele ihmeessä tuohon videon alle tuttuun tapaan. Nähdään taas ensi videoon. Moro, moro.